Heipä hei, musit ja mulkut. Tänään voitais vähän jatkaa tätä satsumaa, sen näkään tätä. Täällä tallissa vielä siirretään se tuossa tonne lifterille ja tässä nyt puuttuu jostain sitä konepeitto. Itse asiassa käydään maalamassa se, maalataanpas konepelti. Löytyykö se täältä? Tässä ei ole mitään hakua. Eli jätetään sitten kelaamalla kelata satsuma hood. Maalataan se matta ja varmaan se on matta musta sitten. Valkoinen. Onko nyt oikeasti noin? Katsotaan mustemmaksi. Valkoinen. Haluan saada mustaksi ton konepöylin, mutta ei täältä nyt tule vaihtoehtoa sille, että sit se värit on aika kehnoiset muutenkin. Kai sit se ton modin kanssa ei sitten toimi. Toimi toi liverytkään ei näköjään. Niin varmaan tohon kohtaan sovellu. Noin! Konepelti itseasiassa koko autohan voitais käydä maalamassa. Miten se muuten näyttää, jos pitää tähän se konepelti paikalleen. No se on kyllä ihan musta. Mutta mä en halua sitä tämä konepelti pois ja siirretään tämä auto tonne talliin. Noin choppii. Sitten maalataan tämä auto nyt sitten. Saanko tämän auton valita värit vähän mielekkäämmin? No ei ihan hirveesti oo kyllä. Mennään niinku ajalla punaisen sävyissä. Sieltä löytyy. Tuollainen ruskeahan se pitäisi olla sen sinapin värinen. Sinapin värinen. Ihan osaa löytää nyt sitä. Tästä rinkulassa sen pitäisi löytyy semmonen niinku perinteisen. No ei ihan kyllä mätsää. Toivon tätä kirkkautta vaan tuohon, se ei nyt ole siitä se. Meillä ei oikein löydy sen näköistä. Sen näköistä kyllä semmoista. En tiedä, ymmärrettä, tiedättekö minkä väristä ruskeata haen, mutta ei kyllä löydy. Keltaisen ruskeus. Paljonko tässä olisi semmonen pyörä, mistä näitä voisi. Mistä sitä voisi niinku valita sitä. Sen sijaan, että se on tämmönen, tää on niinku kullanvärinen oikeastaan. Se on vähän sinne päin, mutta ei. Ne vihreäksi. Jos pistää mattana, niin se on vähän enemmän sen näköinen, mutta jonkunlainen kiille pitää siitä, kun se metallimaali saa olla siinä silti. Ihan nyt sentään mennä köyhälylinjalla kokonaan. Olisiko tää nyt sitten tonnin maksaa auton maalaaminen. Auto siirretään takaisin tonne ykköspaikalle. Tai A-paikalle. Ovi kiinni ja pitäisi konepäätä tähän takaisin päälle. Ja mä olisin katsoa ne maalaukset siihen, mutta en enää rupea niitä. Noin. Tästä nyt oikeastaan ottaa noin takapuskurit pois, koska sehän oli muotia näillä, silloin kun tämä tämmönen nuorisoauto oli, niin että siihen poistettiin takapuskurit ja täällä on ritilää sun muuta, mutta tähän ei välttämättä semmosia saa. Katsotaan nää renkaat, täältä puuttuu muuten tosta. Toi noin. Bensakortin korkin luukku niin kuin satsumasta kuuluakin. Rim basic. Näenkö mä täältä nyt sitten? Ei. Car status. Mistä mä näen minkä kokoiset nämä renkaat on? Wheel hub ei. Ne on väärin osia ne. Rim basic 01.
No, viimeksi mä rakentelin tänne moottorin. Moottori pistettiin viimeksi täyteen happeen, mutta tota muita osia jäi sitten laittamatta vielä irti. Tai siis ei irti, vaan fiksaamatta, joten mennään varmaan niitä tässä nyt. Seuraavaksi on... Mä voisin tähän kunnolliset panteet laittaa. Oikeastaan... Katso jotkut renkaat. Vähän enemmän tyyliä tähän satsumaan. Katsotaan saman tien tähän renkaat, löytyykö tänne... Rim Basickia löytyy. Kirjoitanpas tuosta ylös. Noin pieniä renkaita hän ei varmaan saa, joten... Käydä siellä rengaskaupassa katsomassa. Rimshop. Tykkivanteita täällä ei tainnut olla. Ei oo mitään, mikä olisi sen näköinenkään. Olisi vähän on tyyliä noissa, sen tyyppistä tyyliä, mutta ei. Ei ole, joten voidaan mennä. Retro 10B. Se oli 13-tuumonen. Anteeksi, 12-tuumonen. Pistetään pykälää isompi. Muistan vaan yhden sellaisen. 51. Katsotaan todella tässä mitään. Mä yhtään varma, mitä mä oon ylipäätään ostamassa. Mutta jos se mä käy tohon, niin sit laitetaan se jokin muuhun. No. Kumit. Ihan perusrenkaat, missä ei oo tota mitään kummallista. Standard Tire, yksi kappale. 13, niin kuin mä laitoin siihen. Profiilit on pienimmät. Sanotaan 4-5, 105-5. Katsotaan meneekö toi nyt. Onnistuu mut sähläämään tämän asian vai? Nämä rengasasiat ei mulle kauhean tota, tuttuja. Kyllä ne menee sit yhtään. Paitsi toi oli väärä vanne. Toi vanne ja toi rengas. Sitten toi pois ja painatukseen. Ja sitten rengas pois. Tätä, suostuuko tää ottamaan vastaan ton renkaan vai? Menee. Onko se kuinka tota... Se on vähän liian leveä. Pikkasen liian leveä, mutta ei voi mitään. Pikkasen liian isokin se on. Ottaa nyt kaariin kiinni. Ei se pahalta näytä. Ja mä ostan tätä kaupasta lisää noita... Valmiiksi ja tein renkaat tuonne. Katsotaan kohta uudestaan. Noniin, hirveäksi taisteluksi se meni. Minä en ole hyvä numeroiden kanssa. Kyllä nyt näkyy, niin edessä on selkeästi pienemmät nakkiloiset. Se oli ihan tarkoituksessa. Enää muista niitä lukuja, mitä ne oli, mutta edessä on kuitenkin pikkasen vähemmän profiilia noissa renkaissa. Vanteiden koot on samat. Vähän tätä tuo pyöräkaareen kiinni, mutta tässä pelissä siellä tuskin on merkitystä. Onko siinä ja siinä, että miten pyöräkaarille käy. Mitäs muuta tälle satsumalle kuuluu? Periaatteessa pitäisi ottaa nämä renkaat pois, koska jos mä haluan vähänkään vaihdella tätä osia, niin tarvitsee purkaa renkaat uudestaan pois. Custom Gear Shop. Ei kun, niin, kyllä. Mä otan ne renkaat tästä pois, niin jatketaan sen jälkeen taas uudestaan. Noin. Niin, se vaihdelaatikko on nyt sitten Gearbox I4. Gearbox I4, löytyykö täältä tota... Sille mitään vaihtoehtoista laatikkoa. Tossa on jotain I4C ja I4D. On yhtään varma, että käykö ne. Tuolla on I4. Ostetaan semmonen, katsotaan. Niin Gearboxin irrottamiseen tarvitsee tehdä taas paljon puuhastelua, joten
No, nämä pitäisi purkaa tavaksi nähän huonossa hapessa nämä. Nämä osat niin puretaan sitten pois. Pois tota joka tapauksessa. En mä tiedä, sanat hukkuu taas. Kuis sun päivä meni? No se on hauska kuulla. Nyt sitten Trialsaft, joka on tossa ja mikäs Gearboxia nyt vielä ahistaa? Totta kai semmonen osa, mikä pitää, mihin pääsee vaan silloin, kun se on alhaalla. Aina sama homma. Peli kääntyy väärinpäin. Onneksi ne pääsee sukeltamaan näin hyvin tänne. Onneksi tänne pääsee sukeltamaan näin hyvin. Saanko mä ehkä Gearboxi, mikä piti ottaa irti starteria, miten tarkoitin. Starttimoottori ja nyt sitten Gearboxi, eli vaihdelaatikko irti. Laitetaan siihen tilalle nyt sitten tämä tuo. Mitähän nää nyt on sitten eroa? Muuta kuin eri värisiä. Tuoko nyt lisää tehoa vai kiihtyvyyttä vai mitä? Front drive shaft, semmonen tuskin tarvitsee uutta laittaa, noin uudet. Niin se ei voi pistää kiinni vielä, kun täällähän puretaan nämä muutkin osat pois, kun tää etupääkerta on purettavissa täältä, niin niin eihän mitenkään jätä näitä huonokuntoisia osia tänne silloin paikalleen. Oikeastaan purkaa kaikki nyt sit samaan rahaan. No mikä nyt ahistaa? Missä se on kiinni? Tuo tuli ottaa toipua. Iskareita, en tiedä saako niitä tuning shopista vai onko ne. Onko ne tota sitten ihan vaan standardikamaa kaikki pelkästään täältä puolelta. Ops, ei ota. Meni väärä tosi. Mene purkamaan tässä kohtaa. Pakokaasu. Mikä tähän pakoputkista on tollenkaan? Sitten. No joo, otan vielä näitä lisää näitä kavereita. No iskarit on semmonen, että mä en monessakaan mennä hahmottaa, että miten hitto ne kasataan. Tulee asettua vääriä osia usein. Ja vaan sen takia, ettei tajua, että mikä. Miten se nyt taas menikään? Sitten. Tuota vielä. Noi pois. Nyt tos etupuoli purettu siihen tilaan kuin mitä. Miten sitä kantsii, tai mihin sen mahdollisuuksen, mitä. No. Vai edes ehkä, oliko tossa kaksi erilaista? Vainko mä väärin? Ei, kyllä se on sama. Sama juttu, puslat on näköjään loppunut. Niitä pitää taas ostaa sit sieltä iso kasa. Pushin. No. Rubber. Näitä bushin. Mutta saman tien vaikka 20 kappaletta, ne ei kovin kalliita ole, niin ostaa niitä 20 kappaletta kerrallaan, niin saa aina laittaa uudet sitten, kun tulee tarve. Toisen puolen kaveri. Ja sitten
tuonne vielä toi yksi. Noin. Tämmöinen löytyy yksi ehjäkuntoinen. Tämmöinen löytyy ehjäkuntoinen. Noita sit ookaan. Tuossa waypipe puuttuu. Siellä löytyy yksi noita. Ja tuo korjauspenkillä katsomassa, että mitä sais. Mitä me saadaan sinne laitettua suoraan? Tai korjattua noista osista, ettei tarvitsisi kaikkea lähteä. No, noita joutuu. Kauppa joutuu joka tapauksessa menemään, se on ihan selvä. Sairaali löytyy, siellä löytyy. Se ei tarvitse löytyäkään, että kaverit on toisempaa. Nyt taisi loppua sitten noin osat. Naputellaan nämä täältä läpi ja katsotaan. Kaikkia ne kanssii korta, koska niistä saa sitten hyötyä siinä vaiheessa, kun niitä kasailee uutta autoa tai korjailee, niin kun löytyy fiksatut osat, niin ei tarvitse lähteä kaupasta hakemaan. Ja nyt näkyy, niin nehän korjautu oikeastaan kaikki osat. Jarrut löytyy talosta ennestään. Polat löytyy ennestään ja kenkäkin löytyy ennestään. Ja me lähdetään sinne asti. Tuo. Yes. Mut toi iskarit me pitää kyllä käydä ostamassa. Uudet saman Outer Tier Road. Tie. Näitä on vaikka 10 kappaletta, koska niitäkin kuluu aika paljon. Ne on vaki kamaa näissä hommissa. Reikkiski sinne. Pala. Ja satula. Mä löytyy vielä noin paljon. Niitä on ihan hullu kasa. Plus Weibar, se ei kannata korjattua. Ostaa nyt saman tien. Vai. Sillä saattoi perus, en taas kattonut, mutta veikkaan, että se olisi perus pulliainen. Miten näitä on näin hirveästi? Ehkä mä oon sanonut varastoon nyt sitten. Liekkö ollut ale, että tulossa tuli kerran niin paljon. Se oli oikea. Sitten puuttuu enää noin iskarit. Front Shock Absorber A. Se on tolppaa. Otetaan tuolta Suspension Front Shock Absorber A, niitä kaksi kappaletta. Front Spring, niitä kaksi kappaletta. Ota sitten toivottavista nostaa kans kaksi kappaletta. Join Parts. Sitten odotellaan heti. Take ja sitten Join. Ja noin, sillä kun se tuota ruksuttelee, niin käytän sanokaa sinne tuossa paikalle, vai tuliko se tuu taas? Kyllä, se oli ihan oikea. Oikea kalu se, toiselle puolelle samanlainen. Saadaan primaa kvaliteettia tähän vehkeeseen. Mikäs meiltä puuttuu nyt? Tuot puuttuu toi. Endlink, mutta niitä on kanssa iso kasa. Toiselle puolelle kans. Sitten voidaan pistää nakit paikalleen. Voidaan tyllimäiset rimretrot. Vähän sekoilin näiden renkaiden kanssa, niin kuin taudin kuvaan kuuluu. 145. 13. Voi että. Miten tulee kuitenkin nää pienemmät? Mun näkyy ylimäärät setit näitä renkaita. Eipä saada kun takaa puuttuu renkaita. No niin, minä ihmettelen, että mitä sit on.
Minä ihmettelen, että mitäs takaa puuttu renkaat. Tai nämä kaverit tästä. Nyt tänne on näkyy semmoisen poikkeuksen, että mä en purakkaan tätä perää vielä, vaan kasataan tää ja lähdetään testaamaan, miten tää auto käyttäytyy. Näille renkaille. Ostin uuden DLC:n, joka päästää mut sit vihdoin viimein tänne speedtrackille. Ha. Aina jää jotakin puuttumaan. Sieltä jäi puuttumaan sitten starttimoottori, se ei jää hirveesti inahdat se auto. Avaimesta käännettäessä, jos starttimoottori puuttuu. Speedtrackia satsumalla. Ok. Tässä oli automaattin vaihteessa, joten ei tarvitse huolehtia siitä. Takapuolta. Miten satsuma näyttää. Ei toi väri kyllä ihan oikea ole, mutta... Mutta tota, sillä mennään. Kautta pohjaan. Pikkusen joutuu kääntää ohjausta nyt. Tippuu mut radalta. Erittäin hienovaraisia liikkeitä. Toiseen suuntaan. Käänny nyt perhana. Jokainen liike heikentää tuota aikaa. Ja miten se lähti noin heittelehtimään tässä? Miten, onko näissä renkaissa jotain painotuksia vai? Nimittäin ajoin tässä yhden kerran aikaisemmin ja sitten tähän loppuun laitetaan nämä molemmat ajat nähtäville. Millaiset ajat sieltä tuli? Semmonen oli satsuman pyöritys tällä kertaa. Ihan hupansa tällä oli ajalla. Eihän nää valitettavasti autojen käyttäytymistä tarvitse kovin paljon olla niinku mistä kotoisin, mutta tota... Satsuma on kyllä... Semmoinen pakoputki tulee läpi tuolta. Tuossa voi olla pikkasen kuumpi tää jalkoja kuin tossa kohtaa. Tuolta tulee vähän muutakin läpi tuolta. Ei katsota sen sisälle ollenkaan, se näytti... Aika kehnolta. Mutta tota, täällä meillä odottaa Opeli ja... Porsche vielä. Entä ruvetaan fiksailemaan jossain vaiheessa. Ja myöskin tehdään tämä... Satsuma toki loppuun. En tiedä sitten missä järjestyksessä vai tehdäänkö näistä yhtään mitään, vai onko seuraavassa joku ihan uusi projekti. Mutta tämä oli tämmöinen video. Kiitos jos katsoit tänne, ja jos et katsonut, niin ei sitten kiitoksia sinulle. Peukkua siihen suuntaan, mitä tämmöinen video maistui. Ja tilaa kanava tai perra tilaus, jos siltä tuntuu. Heipi leipi, heipi heipi.